pari puhujaa, sen jälkeen lähdetään vielä vähän lauleskelemaan ja sitten lähdetään pikkuhiljaa kotiin. Mutta seuraavaksi pyydetään ystä Eila Seppälä-Vessari. Elikkä kiva nähdä teitä täällä torilla nyt vielä ja mä tuon tähän tilaisuuteen Tehyn ja Suomen lastenhoitoalan liiton tervehdyksen ja tyrmistyksen varhaiskasvatuksen suunniteltuja säästöjä kohtaan. Ja olemme jo ennen hallitusohjelmassa esitettyjä varhaiskasvatuksen heikennyksiä esittäneet huolemme lasten, perheiden sekä työntekijöiden jaksamisen puolesta. Ja kaikki nämä asiat, mitä täällä nyt on edellä jo mainittu, niin on täältä löytyy mukin paperista, mutta en niitä ala nyt teille uudestaan lukemaan, vaan haluan kertoa teille tämmöisen runon, jonka vuoden lastenhoitaja vuodelta 2013 kaksi runokirjaa kirjoittanut jäsenemme Sirpa Sironen Hänninen on kirjoittanut ihan tätä tapahtumaa varten. Hän kertoo niin kuin päiväkodin arjesta raadollisimmillaan, mitä voi tapahtua silloin, kun aikaa lapselle ei vain riitä. Päiväkodissa on hurja hilja, oikeasti silja, joka kiljuu, potkii ja lyö, palan poskesta melkein syö, ellei me tehdä niin kuin hän määrää meidän leikkivän. Silja ryöstää lelut kaverilta, nyppii siivet perhosilta, kiskoo pipot toisten päästä, ei ketään kiusanteolta säästä. Jos 8 kättä aikuisella olisi, ja touhukkaasti toimia voisi, lonkeroina auttaisivat tuolla ja täällä, nopeasti olisivat kuravaatteet päällä. Käsiä riittäisi jokaiselle, iloiselle ja itkuiselle, eikä kukaan haluaisi tyrkkiä, heilutella nyrkkiä. Kun kädet hellät halaisi, silittäisi, yksikään lapsi ei yksin jäisi. Siljallakin olisi aikuinen, joka ottaa syliin ymmärtäen. 2 kättä ei kaikkeen riitä, lapset ovat samaa mieltä siitä. Kiitos teille, teette arvokasta työtä.